Moro! Niin, että nyt tulee vaihtopetsi-video. Mä en oo vaihtanut. Vaan mä oon tää joka kerta kaikki säännöt. Lopussa sitten kerrotaan säännöt toivottavasti jaksaa sitten katsoa. Ja sitten mä kerron lopussa kaikki lähetys- ja säännöt. Joo, tässä on näykkis. Tää on vasta eilen ostettu. Ja tää on se ykkös, minkä mä haluaisin vaihtaa ehdottomasti. Ja älkää ihmetelkö, jos tässä on näitä tahroja. Ne mä voin hoitaa pois. Ja ei sitten ollut muuta. Joo, tässä on tällainen koiru. Tää on ostettu eilen, niin kuin toi toinenkin. Niin, että ei tässä ole kovin muuta sanottavaa kuin tää on tällainen vaihtopetsi. Joo, nyt voidaan kerran ne vaihtorit juttu. Ja niin kun ehdottomasti ei istuvia tällaisia tavallaan kalykissoja. Nimittäin mä en tykkää sellaisista. Ja sitten ehdottomasti, kun nämä on niin hyväkuntoisia. Ja voidaan sitten niin katsoa, että minkälaiset vaihdetaan nimittäin. Sama, jos mä vaikka lähetän niin mäykän, niin mä voin antaa sitten niin ekstraa mä voin antaa myös. Joo, mä kerron kohta lisää sääntöjä. Niin, että kerrotaan molemmat osoitteemme, niin kuin kommissa. Tai silleen niin, edespäin. Sitten sanokaa, mitä te haluaisitte vaihtaa. Siis tää kissa, mä en ollut vaihtaneessa. Joten mä